Se nyt vain yksinkertaisesti on niin, että ei sillä ruotsin opiskelulla oikeasti ole mitään universaaleja järkiperusteita. Ei sitä ole niin kuin mitään semmoista tunteellista asiaa, vaan nimenomaan ainoa asia, joka ehkä siinä herättää tunteita, on se ärsyttävyys, että se on pakko, koska sillä ei ole mitään järjellisiä perusteita. Se voi tuntua niin kuin kivalta ja voi sanoa aina jokainen, että joo, mä tarvin. No, mä oon tarvinnut Portugalia elämässäni hyvin paljon, koska mun äiti puhuu sitä, mutta ei se ole niin kuin mikään pakko opettaa sitä kaikille muille. Rinnastuspakkomatematiikka on yksi niin kuin minun mielestä todella ontuva rinnastus, koska sitä ei pitäisi rinnastaa kokonaisen tieteeseen, vaan yksittäisenä kielenä se pitäisi rinnastaa yksittäisen matematiikan osa-alueeseen. Ja tässä ei niin kuin kukaan varsinaisesti ole poistamassa sitä, että meillä ei opiskeltaisi kieliä, niin kuin ei sitä, että ei opiskeltaisi matematiikkaa.